suuria. Voi hyvä! Oh. Joo. Ihan sama aattelin pulkka niinku tuossa näkyy, mutta... Takavat todennäköisyydet aika kaposet. Ja sit kun vielä Ja nyt mun pitää toivoa, että rääkä osuisi naamaa vielä kaiken lisäksi. Only that saves you. Slim. Possible. But unfortunately slim. Se antoi sulle jopa räggis-mahdollisuuden. Ei niitinkin, jos on aivan. Ei mitään. Unohtaa roskassa. Tää on. Ei sillä ole mitään väliä. Tässä on auto. Oi. Oh my goodness. Ei vitsi. 1/7. Siis ei, vielä semmonen tarkennus. Sun olis kannattanut... Calculated. Sun olis kannattanut pingata se Auli, koska se olisi pikkusen todettu... Sillä oli lethal pöydässä. Niin, mutta se olisi nostanut sun todennäköisesti, että raggi osuu siihen. No okei, toi oli totta. Eli siksi se olisi kannattanut vähentää sen minioneita, jotta sun todennäköisyys osua siihen on suurempi. Joo, mä nyt rupes masentamaan niin kuin mä tajusin, että nyt on niin kuin toi. Mutta kyllä olisi pitänyt pingata se minioni. Sniper rag. Tosta saattaa tulla highlightit kyllä sitten.